Eli meillä on tullut Fortniteen uutta päivitystä. En halua uskoa tätä todeksi, mutta Fortnite on kuulemma tullut Among Us-päivitys. Miksi? Okei, mä veikkaan, että tähän oikeesti on tullut, koska tossa lukee tolle. Mä toivon, kun mä painan neljöä, ettei oo Among Us-muoto. Sä et oo tosissas. Me oikeasti saatiin Among Us-muoto. Oottakaa mun pitää tehdä uusi aloitus. Tässä videossa me tehdään testi. Mitä käy, jos sä pelaat Among Usia 3 yöllä? Kello on 3 yöllä. Kattokaa tätä kuvaa tässä näytöllä. Tässä on todiste. Ja muistakaa etsiä keksi tästä videosta ja kommentoida, missä se keksi oli. Niin te saatte huonoa onnea 100 vuodeksi. Okei, eli mitä me tässä videossa oikeesti tehdään? Me painetaan 4. Valitaan Impostors-pelimuoto. Ja mennään kokeilemaan, onks tää hyvä. Okei, mitäs meillä on item shopissa? Okei, tää on hieno skini. Mä en tiedä, kuuluuks tällä joku Among Us skini, mut en mä usko. Okei, mä ostaisin tos skini, mut mulla ei oo V-bukkeja. Mä ostin mieluummin tän skini. Mä en edes halunnut tätä skini, heittäkää tää roskikseen. Jos tosta tätä Fortnite item shopista, niin muistattaa käyttää koodi Realmakaka. No. Stop right there, criminals! Tyypit, voitteko te tilata mun kanava? Mulla on 1 tilaajan päästä 1 000 000 tilaajaa. Okei, mikä tää skini on? Ton skinin pää on varmaan isompi kuin koko mun tyyppi. Miettikää ton hitboxen. Ihan sama minne sä ammut sen suhtapäähän. Okei, mikä tää pelimuoto on? Musta tuntuu, että tää ei oo hyvä. Yes, mä oon agentti. Okei, mitä mun pitää tehdä? Look in USB. Okei, mitä mä tein? Okei, musta tuntuu, että mä tein joku huono juttu. Fragment reported. Okei, mitä tää on? Mitä? Mä en tajuu tästä mitään. En tiedä, mitä tässä tapahtuu tällä hetkellä. Okei. Okei, mitä täällä taas tapahtuu? Okei, mut oikeesti tapettiin. Mä pilaan tätä niin kauan ennen kuin mä oon impostor. Okei, please, mä oon impostor. Yes! Miten mä voin tappaa jonkun? Okei, mä seuraan tätä loppupeli. Mä tapan tän sitten, kun hyvä tilaisuus. Okei, hetki enää. Älä sä seuraa mun, mä tapan sut mun. Miks mä voin tappaa? Tää on impostor munkaan. Okei, miksi täällä on ku chugi? Okei, mä tapan tän kala. Mä voin tilata tältä takoi. Ei, mä en voinut tilata takoi. Okei, mä tapan ton, koska toi antaa mun tilata takoi. Yes. Mä potkasin tää tonne. Hyvä. Okei, mä en legit jaksa tätä pelimuotoa. Tää on tylsä. Me voitettiin. Helppoa. Okei, tää on vika kerta, kun mä pelaan tätä pelimuotoa. Tää oli tylsä. Okei, pitkästä aikaa normipeli Fortniteissa. Mä oon kuullut huhuja, että Coral Castle on muuttunut. Käydään katsoa, mikä meininki siellä. Okei, siellä oikeesti tapahtuu jotain. Okei, mä käyn tsiikaa, mikä meininki tuolla. Okei, mistä täältä oikein löytää aseita? Mä oon luutanut tälle se ison linnaa, täällä ei ollut mitään. Vaikka mä saisin haulikon tästä chestistä, tää on huono paikka. Hänessä on. Okei, mä menen Sveatusändi. Miksi musta tuli lehmä? Okei, eikö täälläkään oo ketään? Okei, jos tuolla seuraavassa paikassa ja tyyppejä. Mä en tiedä, mitä tää peli on. Nähdäskö kaikki Dirty Dogsi? Ehkä. Okei, mikä musta tuli? Okei, mikä tää? Miksi musta tuli lehmä? Okei, onks tuolla tyyppi? Mitä tolle tapa? Tää sit hajotti koko talo. Kattokaa tää. Okei, tää on hyvä. Helppo. Okei, kuka tää on? Mä näin tos jonkun. Okei, mulla on aina e-sport näitä, älkää bännäkkö mua. Helppo. Okei, mitä tuolla tapahtuu? Okei, mulla on aina. Okei, kuka tää nyt on? Onks tää botti? Okei, kuka sä oot? Okei, tää rikkoo joku tryhi. Okei, tää rikki tappaa mut. Mä oon liian huono. Dig dag paddy whack, give a dog a bone. I was taking out your back, hit you all the fucking dome. When I look into your eyes, I know you're not a mortal last. With the tool, you with the four, smoking on the get a green on the scene with the lean. My team gonna be Mr. Dream, I achieved no fiend. Can I strip against the cream? I side on the key, 2020 on the scene. She got diamonds on her back. Ask for the